Tervetuloa tänne Lime Rockiin ja Strellet Netin skippysarjan osakilpailun. Tässä onkin enää minuutti starttiin aikaa, päästiin tänään aloittaa vähän myöhässä. Mutta paalulla on Samu Snab, Ari Härö uutena kuskina heti toiseen ruutuun, Joni Hakkarainen kolmas, Rytkönen neljäs, Ahnainen viides. Tehdään semmoinen korjaus tähän, että luettelit äsken väärää listaa. Silloin Samu Snappaalulla Jonne Ahvenainen, ei suinkaan Hakkarainen. Niin, luettelen. Veijo Lahtinen, Ari Härö, Teemu Lappalainen, Aleksi Uusi-Jaakkola, Tero Hänninen, Tuukka Matias Rytkönen, Kalle Peltonen, Teemu Tihekkari. 11 siellä sitten Joni Hakkarainen, Elias Varis, Joonas Hartikainen, Eero Forsblom, Jarkko Taskinen, Jari Ylimäinen, Jarno Viljanen, Tuomas Koskela, Pertti Uppala, Mikko Karvonen sitten viimeisessä ruudussa tällöin niin kuin nopeassa systeemissä. Ei olisi pitänyt katsoa praktisee tänään. Saaren höpötykset jäi mullekin päälle. No, joo, mutta otetaan tämä nyt kärkeen nopeasti semmoinen tilanne tosiaan ennen kuin starttaa, niin sarja johtaa 94 pisteellä. Joni Ahvenainen sitten on 68 pistettä Niemi ja 67 pistettä Samu Snab. Ja kaikilla muilla on sitten vissiin mestaruushaaveet jo mennyt. Ja sitten startti lähtee aivan juuri. Katsotaan sieltä, kuka ottaa hyvän lähden. Siellä on Snab siis kärjessä, Ahvenainen toisena. Kaikki ottaa kärkiin nelikosta ja viisikosta hyvän lähdön. Katsotaan, pystyykö kukaan haastamaan. Ahvenainen ja Härö menee siihen heti kavereidensa perää. Kukaan ei nähtävästi pysty parantaa kärjestä sijoitusta. Taaempana Aleksi Uusi-Jaakkolakaan ei pysty. Katsotaan muuten, startti menee siististi. Siellä Elias Varis joutuu pikkusen hakkaraisen ahdistelmaksi. Ja Kalle Peltonen tulee Variksen kanssa rinnakkain, osuu pikkusen Hakkaraisen kanssa. Sitten Varis ajaa pikkusen leveäksi, mutta Peltonen ei pysty hyödyntämään, vaan saa heti Hakkaraisen peräänsä siinä. Ja siinä on myös Hartikainen heti tässä, kun tullaan ylämäkeen tähän vaikeaseen mutkaan. Siitä selvii kuitenkin ehjen nahoin kummatkin. Kärjessä on tilanne muuttumaton. Ja Lappalainen on aivan Uusi-Jaakkolan hampais nytte. Ero on joku muutama 10 senttiä. Katsotaan, lähteekö Uusi-Jaakkola yrittää ohitus sitten heti tuohon ensimmäiseen mutkaan lähteeseen sisälinjalle. Katsotaan, miten käy jarrutus. Ei pysty jättämään jarrutus tarpeeksi myöhäiseksi, mutta Lappalainen valuu hieman leveäksi. Uusi-Jaakkola ei pysty silti hyödyntämään tätä. Ja Uusi-Jaakkola jatkaa nyt 6. sijalla. Joo, Uusi-Jaakkola on varmasti aika nälkäinen tässäkin kisassa, kuten aina ennen nähty. Ja sieltä taas tulee selkeästi jääratatyyliä mies tälläkin kertaa. Mutta joo, tosiaan noista mestaruusehdokkaista, kun oli puhetta, niin tällä kertaa meiltä tosiaan puutu kokonaan sitten Ville Niemi tuolta radalta. Eli hänen osaltaan peli on pelattu. Eli tosiaan sanottuna ainoa vastus tällä hetkellä on sitten Samu Snab, joka johtaa kilpailua. Ja jos Ahvenainen vaan saalistaa muutaman pisteen tästä kisasta, niin hän varmistaa mestaruuden jo tässä kisassa, ettei tarvitse sitten viimeisessä kisassa enää siitä tapella. Mutta tosiaan Snap tarvii voiton, taistellakseen vielä. Ja sitten kun lähdetään Uusi-Jaakkolan kyytiin taas, kun tullaan pääsuoraan, siellä on ohitus taas todella lähellä.
Samaten Härö ja Lahtinen siellä häiritsee. Tosiaan Uusi Akkola menee nyt rinnalle, pääsee selkeästi edelle, mutta sitten pystyykö pitää sijoituksen? Ei pysty, osuu lappalaiseen ja kummatkin on pihalla. Katsotaan osuuko kukaan lappalaisen auto, se on pahasti tuossa kesken rataa. Lappalainen keskeyttää vai ottaako Tovin. Uusi Akkola on siellä ekas mutkassa vielä ja lähtee sieltä sitten takaisin radalle. Ja siellä on muuten myös Joni Hakkaraiselle tapahtunut jotain jossain välissä, koska hän on viimeisellä siellä. Tai ei tällä hetkellä enää viimeisellä, koska Uusi Akkola sieltä nyt putosi. Mutta mäpäs tarkistan, mitä hänelle on käynyt. Tarkistapa se, mutta tosiaan taas 46 kiekkaa kisassa ja heti ensimmäisellä kierroksella, tai siis toisella kierroksella, niin piti sitten kolistella. Olisi ollut ehkä aikaa yrittää sitä ohitusta vähän pidempäänkin. Tämä on ollut aika hyvin tämän sarjan teema, eli te on yritetty liian hanakasti ja sitten on kolissu ja kaksi kuljettajaa heti pihalla, ja niin kuin nyt taas nähtiin. Joo, Hakkarainen vaan yksinkertaisesti ajaa ulos, mutta ei osu mihinkään. Melkoisen loikan kyllä tekee tuolla, että auto näyttää silti säilyvän ehjänä siitä, että tosta on hyvä jatkaa sitten ensimmäisellä kiekalla jo pihalle, niin hyvä lähtökohta kisalle. Se on aina. Ja sitten sieltä Teemu Tihekkari spinnaa, Varis tulee ohitte sekä Peltonen, mutta Tihekkari pystyy jatkaa siellä matkaa. Tulee vielä Hartikainenkin, ei pysty ohitukseen, vaan jää tuossa sitten vielä Tihekkarin taakse. Tosiaan, jos tästä radasta nyt vielä tässä, kun kesken kisa ollaan, niin vanha rata, 56-57 vuosina rakennettu ja todella lyhyt, vaan 2,4 kilsaa, mutta ei todellakaan helppo rata ajaa, eli vaikeita mutkia, korkeuserot on suuria ja mikä pahinta, kaiteet on erittäin lähellä, eli oikeastaan kauhean helppo täällä ei ole semmoista virhettä tehdä, josta ei kärsisi, vaan yleensä jos mutka menee pitkäksi tai auto lähtee käsistä, niin kaiteet kutsuu aika herkästi. Hakkarainen tuossa näytti, että ainakin se jonkun verran onnistuu vielä niin kaiteisiin osumattakin. Joo, Hakkarainen käytännössä spinnasi tuonne radan sisäpuolelle, siellä ei kaiteita niin pahasti ollut sitten lainkaan. Mutta teki ihan näyttävän loikan silti. Katsotaan nyt tuolla Uusi Akkola siellä. 20 on siinä Pertti Uppolan takana ja tullaan nyt pääsuoraan, että katsotaan kun Uusi Akkola menee Uppolasta ohitte, että miten se nopeusero näkyy. Hakee nyt jo siellä sisälaitaa, mutta käy vaan kurkkimassa. Uppola siinä pitää kuitenkin linjansa ja ei pääse Uusi Akkola edellä. Joo, ja siellä on muuten Mikko Karvonen ja Uppala sitten kolaroinut ensimmäisessä mutkassa viidennen kierroksen alussa. Joo. Tästä johtuu, että Karvosen auto on vähän kierrossa. Kyllä, joo, ja Uusi Akkola onkin itse asiassa kierroksen kärkeen perässä, että hänkin ilmeisesti käytti Tovin sitten tuossa kuitenkin. Ja siellä sitten osuu taas Uusi Akkola ja naps, siellä on Uppala sitten seinissä, Uusi Akkola spinna. Olisikohan nyt jo aika keskeyttää ja Uusi Akkola keskeyttää. Joo, ei ole Uusi Akkolan päivä selkeästi tänään. Ei ole. Uusi Akkola ei selkeästikään ole niin rautainen ammattilainen kuin Samu Snab. Hän ei voi tulla ilman treeniä kisaan. No, onhan siellä Uusi Akkolalla sentään pro-merkintä keulassa, eli pro-mieheltä pro-suoritus. Kyllä. iRacingissä tuo Proon taso on siis päätä huimaava, niin kuin äsken näimme. Sillä jopa minäkin siellä pyörin. Nyt jos katsotaan tuossa kärkiporukkaa, niin Ahvenainen on pikkusen jäänyt Snabista, mutta kaverit kyllä ajaa aika samanlaisia kierrosaikoja. Nyt kun tulee tästä tämä 7. kierros täyteen, niin katsotaan, että mikä on aika. 5.83 ajaa Snab, 5.84 ajaa Ahvenainen, eli koko ajan 5.82 ajaa Veijo, eli kärkiporukan nopein kierros.
Kyllä, Härö takana ja kans 584. Elikkä Lahtinen on nyt selkeästi parantanut vauhtiaan tässä kauden aikana, kun siinä Ahvenaisen lähti tokassa mutkassa aika hyvin auto sladiin ja sen selvitty. Lahtinen on kuitenkin nyt siinä aivan isku etäisyydellä, eli on vaan muutama auton mitta väliä. Joo, mutta tällä radalla on kutakuinkin täysin mahdotonta ohittaa. Eli kyllä tuossa edellä nyt sitten saa tehdä ihan mitä vaan käytännössä. Ja pitää myös muistaa se, että Ahvenaiselle riittää tästä kisasta niin pienikin pistepotti siihen mestaruuden varmistamiseksi. Kyllä. Toisaalta pitää sitten muistaa sekin, että jos sitä ohitus pääsee yrittää, niin nyt tässä tämän kisan perusteella noin 100% todennäköisyydellä kummatkin autot on sitten siellä vähintäänkin radan varressa, ellei kaiteissa. Joo, mutta mä lähden luottaa siihen, että Veijohan ei edes lähde yrittämään. Niin, liekkö Veijon starttikaan vielä edes ohitte? Ei, vasta 4. kierroksella lähdetään ajamaan kilpaa. Niin, jo 9. kierrosta mennään nyt. Niin, mutta Veijolla startti siltikin menossa. Tää oli liian lyhyt ratakato. Aivan. Mut meillä on Aleksi Uusiaakkola Lime Rockin teurastaja linjoilla. Kuuluuko Aleksille? Hänelle ilmeisesti kuuluu, mutta tänne ei kuulunut kuin kohinaa. Korjaappa yhteydet. Ja tällä hetkellä sijat 7 ja 8. Siellä on Peltonen nyt ihan ohitusetäisyydellä ja syöksymässä luultavasti ensimmäiseen mutkaan rinnalle. Joo, sinne menee. Kyllä menee. Peltonen menee sinne ykkösmutkaan sisälle. On jo selkeästi edellä jarrutuksessa, mutta pysyykö linja? Vähän valuu leveäksi. Rytkönen ei pysty kuitenkaan hyödyntämään tätä. Ja siellä on Tihekari kärkkymässä tätä. Peltonen menee taas leveäksi ja Rytkönen on siinä aivan perässä kiinni. Tullaan tokaan mutkaan. Peltosen lähtee hieman perä irtisiä, mutta aika nätisti kääntyy silti mutkaan. Ja nyt tässä on aika tiukka 3 kopla. Tihekari on tästä selkeästi nopea viimeisen kierroksen mukaan. Eli katsotaan siellä sitten, miten Tihekari pystyy tän hoitaa. Olikohan siinä sitten kilpailu ensimmäinen ohitus, kun ei tapahtunut kolaria? Joo, ja aika tyyli puhdas. Että viimeisestä mutkasta vaan parempi ulostulo ja siitä sitten pääsuoralla imuttamalla ohi. Nyt on Tihekarista todella lähellä Rytköstä. Katsotaan, miten kun tullaan taas pääsuoralle, mitä käy. Sai selkeästi paremman ulostulon, lähtee rinnalle. Katsotaan, kun tullaan jarrutukseen. On jarrutuksessa jo aivan rinnakkain. Siinä pysyy linja hyvin, Rytkönen valuu aika reippaasti leveäksi ja Tihekari on siinä ohitte ja nousee nytten sitten kilpailussa sijalle 8. Ellei sitten lähde auto lapasesta siinä tokasmutkassa, aika kovaa sladia, vielä heitto siihen seuraavaan mutkaan, Rytkönen pääsee aivan perään kiinni, mutta tässä on melko vaikea koittaa ohitusta, katsotaan, Rytkönen luovuttaa hyvissä ajoin, koska tämä mutka on todella paha. Mitään ohitusta koittaa. Mut Peltonen pääsi tossa sitten vähän karkuun. Olisiko meillä nytten Aleksi Uusiaakkola sitten toimivalla yhteydellä täällä? Nyt pitäisi kuulua. No niin. Lähit sitten kilpailuun snabbimaisesti 0 treenillä ja 0 suoritus. Kerro sitten. No tosin tosta justiin varttia vaille kerkesin vähän ajelemaan ja ottaa pari kiekkaa alle ennen kisaa. Ja en mä tiedä, tässä vaan näköjään ei voi ohittaa. Ajellaan possujunassa sitten ja katsellaan tylsää kisaa, kun ei näköjään. Niin kuin nähtiin jo, niin 100% tarkkuudella osuin kaikkiin autoihin, mitä yritin ohittaa. Ei tälle voi mitään, tää on tällaista. Mites kun Peltonen tossa jo nätisti ohitti Rytkösen, eli olisiko se silleen nyt, että pikkusen oli enemmän intoa kuin taitoa? No, sitä on aina. No, voi olla, luultavasti. Siellä on nyt tällä hetkellä alkamassa snabin painajainen, josta hän jo ennen kisaa hieman valitteli. Siellä on ensimmäiset kierroksella ohitettavat nyt tulossa jalkoihin. Ja näitä tullaan näkemään tässä kisassa runsaasti, koska kisa on kohtuu pitkä ja kierros on sen verran, että nyt 13. kierroksella jo tulee ensimmäiset vastaan. Niin, eli tarkoittaisi silloin keskimäärin 3 kierroksella, tai siis sitä, että
viimeiset jää kolmella kierroksella kärkeen, eli aika monta ohitettavaa. Ahvenainen Lahtinenkin on pysynyt tuossa aika tasoissa nyt. Snabi johtaa näköjään kahdella sekunnilla nyt sitten ihan nätisti, ja Härökin on tuossa neljännen paikalla yhtä varmasti. Sitten Hänninen kuudes, Varis, siis viides, Varis kuudes, Peltonen nyt seitsemäs ja Tihekkari sitten siinä perässä kahdeksas. Katsotaan, Tihekkari on kuitenkin, no itse asiassa nyt te kierrosajat tasoittuu ja Peltonen, Tihekkari ajaa täysin samaa vauhtia. Se oli Rytkönen, joka hidasti tuosta tuota porukkaa selkeästi. Eli tämäkin näyttää olevan sitten aika tasainen kamppailu tässä näin. Joo, ja sitten on siellä 10 ja 11 Taskinen ja Koskela ovat aivan kymmenyksiä sisällä. Ja Koskela on mun mielestä nyt näyttänyt paljon pirteämpää otetta, mitä kauden aikaisemmissa kisoissa, jossa hän on lähinnä vaan madellut siellä letkan perällä. Joo, itse asiassa en edes huomannut tässä, niin Koskelahan aika jo suoritus nyt ei ollut mikään päätä huimaava. 18 ruutu takana vaan Uppala ja Karvonen, mutta nyt on kisassa ajanut kuitenkin lähelle tota aikaa jo vauhtia. Itse asiassa nopein kierros on parikymppää allekin, eli hän ajaa todella hyvää kisaa tässä nyt sitten oman tason nähden. Ja siinä on tosiaan Taskinen nyt isku etäisyydellä ja ajaakin sitten viimeisen mutkan pikkusen leveäksi. Ja Koskela pääsee nyt koko ajan lähelle, nyt ei kuitenkaan vielä ohitus pysty yrittämään, vaan se menee varmaan seuraavaan kierrokseen se yritys, jos tämä tahti jatkuu. Nytkin tuli vähän sitten huonompi kierros siinä, mutta Taskinen on jo edessä sitten jarruttamassa. Joo, sinun on Taskisella ihan selkeästi hitaampia kierrosaikoja ihan jatkuvalla syötöllä. Snabin ensimmäinen kierroksella ohitettavaan on Hartikainen, joka on tehnyt taas kuvien ulkopuolelle kuin virheen. Hänhän ajoi tuossa ihan kympin sakissa aikaisemmin ja kuitenkin viimeinen kierrosaika on täsmälleen samaa vauhtia Snabin kanssa, ja katsotaan tässä, kun tulee taas kierros täyteen, niin Koskela seinään täysiä. Ja Koskela on seinässä sitten heti, kun päästiin kehumasta. Ylimäinen väistelee siellä, katsotaan nopeasti uusiltana. Näytti siltä, että Koskelalla olisi varannut ohjaus täydellisesti, nimittäin auto meni suoraan seinään tuosta mutkaan tullessa. Joo, tarkemmin katsoo, niin Koskela jarrutti tuossa sitten nurtsilla, jolloin auto ei nyt käänny, eli otti pikkusen liikaa linjaa tonne nurmikolle, ja siinä kun jarruttaa, niin auto menee vaan suoraan ja Koskela sitten seinissä, ja se oli Koskelan kilpailu, siinähän ei edes tuota tovia lähtenyt yrittämään. Se oli juurikin se sama mutka, missä Koskela viime kohdalla muttelos täällä. Sillä alla oli tosiaan Spec Racer 4. En ole katkera, mutta kuitenkin. Siellä on nyt sijoilla 6, 7, 8 aika tiukkaa. Siellä on näköjään Teemu Tihekkari. Siellä 8 haastaa Peltosta tässä pääsarjat tullessa. Ja tässä näyttää olla aika hyvä nippu. Joo, siellä on näköjään Varis ajettu kiinni. Peltola ja Tihekkari on siinä aivan samassa läheessä. Varis lähtee jo peittää ekaan mutkaan. Peltona ja leveäksi Tihekkari lähtee sisäkautta ja pääsee nätisti Peltosen ohitte. Sitten katsotaan, miten menee seuraava mutka. Varis siellä nyt sai hieman tuosta kuitenkin etua, vaikka koittikin peittää. Ja Tihekkari nousi siitä sitten jo seitsemänneksi tämän virheensä jälkeen. Ja nyt on sitten Varis tosiaan selkeästi tuossa seuraavana tähtäimessä. Siellä on muuten Hakkaraisen Jonilla varsin mielenkiintoisen mallinen etusiipi tällä hetkellä. Kyllä, Hakkaraisella on tommonen, miksikä tätä nyt kuvailis, propelli etusiipi, mutta niin kuin Massa näytti tuo Barcelonassa, niin se voi vaan parantaa auton ajo-ominaisuuksia, että sitä ei pidä tuomita aina ulkonään perusteella. Siellä joo, ehkä se on optimoitu tämän radan aerodynamiikkaa ajatellen sitten. Siellä taisi Teemu Lappalan ohittaa Jarno Viljaisen viime kierroksella. Siellä 15 ja 16. Ja sit siellä oli joku kaiteissa nyt.
kadotin kuljettajan. Tero Hänninen on kaiteis sitten sieltä 5 ja ottaa tuon hinauksen nyt, mutta tippuu todella paljon sijoja, koska ekasta mutkasta tapahtui tämä hinaus. Myös Koskelan nähtävästi taas päässyt hinauksen jälkeen kuitenkin kisaan mukaan. Ja siellä Snabin painajainen jatkuu, siellä on nimittäin muutama auto taas tulossa eteen kierroksella ohitettavana. Joo, siellä on Teemu Lappalainen ja Jarno Viljanen, eli toinen heistä on taas pikkusen vauhtiaan huonommalla paikalla tehnyt virheen tossa. Mutta katsotaan, mitä Snabilla nyt menee nämä kierroksella ohitukset. Voisi itse asiassa seuraa ihan tosta ohjaamokuvakulmasta, että miten tämä homma nyt taittuu. Siellä on Karvonenkin sitten vielä edessä. Tämä voi olla todella ratkaisevaa Snabin kannalta. Joo, ja se on aina ensimmäinen ohittaja, joka noista kaikkein eniten kärsii. Eli yleensä sitten toisena ohi tuleva jo huomioidaan paremmin. Kyllä joo, ja nyt kun Ahvenaisella on tuossa Hartikainen vaan välissä, niin jos hän pääsisi Hartikaisesta nopeasti ohitti, niin voisi todella paljon saada sitten tätä eroa kiinni Snabbiin nähden. Niin ja tässä tulee vielä tiukkaan, nimittäin siellä on 14 Mikko Karvonen, joka on selkeästi hitaampi, ajaa reilun minuutin kierroksia. Ja sitten siinä Lappalainen ajaa 5-8 kierroksia, eli selkeästi nopeampi kuin Karvonen. Tässä tulee ohitusyritys. Viljanen siinä takana roikkuu ja sitten Snabin pitäisi päästä mahdollisimman nopeasti ohitse. Eli siinä saattaa nyt tapahtua aivan mitä vain. Kyllä, sitten lähtee sieltä Lappalainen ohittaa Karvosta, tulee rinta rinnan siinä tokamutka. Sitten on Lappalainen ulkopuolella, mutta pääsee Karvosesta ohitte. Viljanen lähtee siihen samaan syssyyn. Katsotaan sitten, nyt on Snab saavuttanut tämän kaksikon jo, mutta lähtee tunkemaan sinne. Siellä meni Karvosesta ohitte. Sitten on Viljanen heti seuraavaksi edessä. Katsotaan, miten siinä käy. Viljanen väistää ja päästää Snabin nätisti ohitte. Se meni hyvin Snabin osalta ja Ahvenainen ei ole päässyt vielä Hartikaisestakaan ohitte. Eli Ahvenaisella on nyt siinä 3 autoa Snabin välissä. Kun Snabilla on sitten siinä oikeastaan Lappalainen vasta vaan enää edessä ja sitten onkin Kuppalaan pidempi väli. Joo, ja siellä on tosiaan nyt sitten Lahtinen myöskin hyvin nälkäisenä tuossa Ahvenaisen takana. Joo, ja Snab... Siellä Ahvenainen vetää ensimmäisen mutkan pitkäksi hyvin pitkälti, ja siellä on Lahtinen nyt aivan perässäkin. Näyttää vain viimeinen noin Snabin kierroksalohitukset, nimittäin hävisi 40 Ahvenaiselle edellisellä kierroksella. Joo, siellä on sitten tosiaan Karvosesta meni nytten Ahvenainen ja Lahtinen ohitte. Hartikainen päästää Ahvenaisen, mutta ei Lahtista. Nyt on Lahtinen aika pahassa. Kyllä, Lahtinen hävii tässä paljon aikaa. Katsotaan, päästääks Hartikainen nyt ohitte. Ei päästä vieläkään. Tää oli nyt... Koskela tsempaloi pääsuoralla. Jaha, Koskela keskeyttää sitten. Siitä kun päästiin kehumasta, niin vähän oli enemmän intoa kuin taitoa ja se oli siinä sitten. Kai siinä sitten luorituspaineita, kun kamera... Ja sitten siellä on Varis tippunut tiehekkarin taakse, Peltonen meni kans samaten ohitte. Ja nyt tiehekkari on sitten tässä tän joukon kärjessä, Peltonen ja Varis seuraa siinä tiiviisti ekaan mutkaan. Sieltä 5-7, eli aika kärkitaisteluakin nähdään. Kyllä joo, siellä ilmeisesti Varis ajoi pikkusen ton vikan mutkan leveeksi ja siitä pääsi sitten tiehekkari hyödyntää tän ja Peltonen samalla. Eli nyt on Varis sitten tippunut pari sijaa hetkessä ja se on hänelle sitten hieman huonompi paikka, kun toi vauhti ei nyt tohon kaksikkoon nähden ollut mitenkään päätä huimaavaa. Ja nyt on yhtäkkiä Veijo jäänyt 1.5 sekuntia Ahvenaisesta. Eli nyt on tullut takkiin luultavasti juurikin tuossa Hartikaisen ohitse pääsemättömyydessä, että toisaalta siihen on Hartikaisenkin aika iso ero tällä hetkellä sitten taas. Joo, siinä taisi kuitenkin käynyt tällä kertaa niin, että kärjessä jäävä kuljettaja pääsi vähiten vaurioin tuosta ohitte. Siinä näköjään Härökin on vielä jäänyt Lahtisesta ja vähän kaista oli ihan kiinni puskurissa. Että siellä näköjään nyt joku spinnaa, Viljanen näköjään.
Joo, mut Viljanen pääsee jatkaa sieltä matkaa, katsotaan. Nätisti joo, siinä ehkä Veijo on vähän ehkä edessä. Jari Ylimäinen tällä keltaisella taksilla pyörii se edessä, ja Jonkkihan vanhana taksikina tietää, taitaa nykyisenäkin taksikuskina tietää, miten noista ohi mennään. Kyllä, katsotaan, sit tullaan taas pää suoralle. Siinä on nyt pari automittaa eroa, eli vielä ei varmaan ohitus tuu, kun 24. kiekka on tässä kilpailua menossa nytten. Eli puolivälin yli ollaan, siinä on Karvonen sitten kivasti kierroksella ohitettavana sotkemassa tätäkin pakkaa. Katsotaan, miten Jonkki saa hyödynnettyä tilaisuuden. Nämä on semmosia paikkoja, kun tullaan ihan perässä, niin jossa edellä oleva voi vaan hävitä kierroksella ohitettavan kanssa. Eli tämä on se Hakkaraisen paikka nyt hyödyntää toi Karvosen auto tossa ja ohittaa, kun Häkkinen Spaassa 2000. Nyt on kyllä aika pahassa paikassa Karvonen. Joo, mut nyt väistää sitten ja sieltä pääsee kummatkin ohitte. Eikä saanut huomattavaa etua nyt Hakkarainen tässä sitten. Tullaan taas tänne viimeiseen mutkaan ja katsotaan, niin ero on itse asiassa kasvanut tämän kierroksen aikana, eli Hakkarainen ei saanut nyt hyödynnettyä tuota kierrosta niin kuin olisi pitänyt. Joo, ja näytti siltä, että hän olisi ollut tuossa alkuosalla rataa aika paljonkin nopeampi, mutta sitten loppuosalla jäi taas. Siellä on nyt sijalla 5 Teemu Tiekkari saamassa eteensä vähän ruuhkaa, ja Kalle Peltonen on ottanut hänet kiinni ja ihan siinä kannassa, että saa nähdä mitä tästäkin, minkälainen soppa tästäkin syntyy. Näköjään Tiekkari vetää todella pitkään luisaa tuohon ylämäkeen, juuri ja juuri saa pidettyä auton tiellä. Joo, siinä on nyt Peltonen aivan puskurissa kiinni, taas lähtee Tiekkarilla auto irti tokavikas mutkassa. Tullaan siinä viimeiseen. Hartikainen sitten seinässä. No niin, Hartikainen on sitten seinäs, mutta katsotaan nyt, kun Peltonen lähtee pääsuoralle. Selkeästi kovemmalla rinnalle, vauhdilla. Kyllä, selkeästi kovempi vauhti. Katsotaan nyt jarrutuksessa, miten kestää kantti kummallakin. Tiekkari jarruttaa pikkusen myöhemmin, pysyykö linja. Tiekkari pysyy juuri ja juuri radalla. Ai, mut sitten, kyllä kovin osuma. Siinä on osuma. Renkaat aivan vastakkain. Sieltä lähtee Variski hakemaan Peltosesta ohitusta. Ei aivan onnistu. Peltonen on nyt sitten sisälinjalla, Varis ei pysty tuota hyödyntämään. Siellä osuu sitten Varis Peltosen perään. Tiekkari hyötyy tästä ja saa heti tuommoisen sekunnin eron. Tiekkari kyllä kovalla riskillä lähti viemään. Siinä oli ajotarve kohdillaan. Vei siellä ihan nurmikon reunaa pitkin ja sai pidettyä vauhdin hyvänä ja sai puolustettuja sijansa. Ja tässä nyt nähdään sitten, että tuommoinen pieni riskiotto ja Varis ja Peltonen taistelee tuossa takana ja heti saat viettyä sekunnin kaula, joka on iso ero tällä radalla. Ja sit Viljanen spinnaa jälleen, viimeisessä mutkassa menee seiniin siitä ja Viljasen kisa taitaa sitten olla siinä, ajelee varikolle takasiipisolmussa. Siellä on vaan Tiekkarilla tällä hetkellä melkoinen matka tuohon neljänteen sijaan. Ari Härö, siellä on, katsotaan kierrosaikoja, miten he on ajanut. Siellä on Härö ajanut 58.6 ja sitten Tiekkari on kellottanut käytännössä, korjaus nyt tuli Hänninen valituksi, mutta Tiekkari kellottaa 58 matalaa silloin, kun on tyhjä rata. Joo. Eli kyllä siinä aika lailla saa kiristää tahtia, jos kiinni meinaa vielä ajaa. Kyllä joo, ei tossa 6 sekuntia, niin sanotaan, että jos ottaa, tässä on 20 kiekkaa jäljellä, niin se on tommonen 40 pitäisi vähintään ottaa per kierros, että pystyisi vielä ohitusta yrittää, niin kyllä se aika tiukkaa on, mutta tietty nämä kierroksella ohitettavat ja kaikki, ne voi tulla, kun Härö itse asiassa siinä sitten meinaa ensimmäisen mutkan spinnata todella poikittain oli siinä, mutta sai pidettyä vaivon autohallinnassa. Joo, ja Tiekkari on itse asiassa kyllä kellottanut aika hyvin. Lahtinen spinnaa. Ja Härö osuu siihen. Nyt sieltä tulee. Ja sitten Tiekkari onkin siinä jo aivan. Ja korjaa menee ohitte. Menee ohitte siitä kummastakin. Peltonenkin vielä koittaa Härö siellä peippailee. Peltonen ajaa leveeksi. Varis pääsee sinne rinnalle. Ohi. Katsotaan mitä käy. Tullaan tähän vaikeeseen ylämäki mutkaa. Härö saa pidettyä siinä linjan ja pitää vielä Variksen takanaan. Peltonen tippu nyt sitten jälleen tälle hetkään Hännille.
Ja Lahtinen jatkaa siellä kisaa, keula rikki sijalla 7 ilmeisesti. Joo, ja Lahtisen autossa on tällä hetkellä juurikin taas sama homma, että siipi on tallella, mutta muu keula puuttuu käytännössä. Elikkä pitäisikö näiden peippailujen jälkeen hiukan tarkistaa tilannetta, eli 29 kerrosta ajettu, Samu Snap johtaa 5 sekunnin päässä Joni Ahvenainen, 3. Teemu Tihäkkari, 4. peippailujen jälkeen Ari Härö, 5. Elias Varis, Kalle Peltonen, Veijo Lahtinen, Rytkönen, Taskinen, Ylimäinen, Hakkarainen, siitä top 11. Näin nopeasti kiteytettynä. Joo, ja samalla kierroksella on vielä Eero Forsblom, joka on 35 sekuntia kärjelle jäänyt, loput sitten yli kierroksen jo jäänyt. Joo, nyt jos katsoo, niin Härölö osui tietty aika hyvin tuohon keulaan, eli katsotaan nyt onko tullut vaurio. Siellä sitten Varis pinnaa, Peltonen pääsee ilman osumia, ohitte miten käy Lahtiselle. Lahtinen pääsee Variksesta nätisti ohitte. Ja Rytkönen pääsee myös. Ei taida ihan riittää vauhti, katsotaan riittääkö Rytköselle. Joutuu ainakin pikkusen tekemään jo töitä sen eteen, nimittäin nyt tullaan tässä sitten, kun Varis peittää siellä ja Rytkönen ei pääse ohitte. Varis peitti nätisti, aivan siisti linjavaihto. Ei ollut mitään Hamilton-maista tossa, vaan nätisti se yksi linjavaihto, mikä on sallittu ja sen mukaan sitten mentiin ja Rytkönen on siinä perässä sitten edelleen. Joo, ja siellä on tosiaan Tihekkari on tehnyt tämän kisan ehkä näyttävimmän ja kovimman nousun. Hänhän lähti sieltä 11 tähän kilpailuun ja on tällä hetkellä siellä 3. Niin, unohtamatta siitä, että Tihekkari vielä spinnasi tuossa kisan alkuvaiheella ja tippui monta sijaa jälleen sitten sen hyvän nousun jälkeen. Joo, tässä on huomattu kyllä, nyt on Samu Snap ja Teemu Lappalainen pääsee aivan omassa rauhassa. Siellä on nyt vasta tulossa Pertti Uppala kierroksella ohitettavaksi. Elikkä tässä kyllä huomaan eron, että ero on syntynyt todella paljon taaksepäin, niin siinä myös Lappalainen siellä 13 saanut pikkusen vetoapua Snapista, niin siinä on kyllä päässyt pojat ajelemaan ihan rauhassa. Siellä on muilla ollut kaikennäköistä hämminkiä ja tässä kyllä huomataan näissä skippykisoissa, että jos pääset kärkeen ajamaan rauhassa, niin ei mikä siinä muuta kuin mummoilla maaliin ja antaa mennä. Kyllä joo, ei pidä turhaa hosua, niin kuin tässä on kauden aikana nähty, eli voisi väittää, että tommosia top 5 sijoja, kun olisi ajanut koko kauden yksi kuljettaja, niin pisteessä olisi korkealla. Ja silloin Rytkönen on pihalla. Katsotaan, mitä silloin on tapahtunut. Perä vaan yksinkertaisesti irti tuossa T2:ssa ja se meni siinä. Harmiton spinni. Nyt on Peltonen aivan Härön kanssa, tullaan pääsuoralle, Härö vaihtaa linjaa, lähtee peittää sisältä. Peltonen lähtee ulkoa, mutta ei ole edes rinnalla vielä, että tuskin lähtee yrittämään tuolta. No lähtee kuitenkin, mutta ei saa kyllä pidettyä linjaa ja ei valu leveäksi kuitenkaan, mutta siinä oli ohitus lähellä. Joo, Härökin on näköjään siis sitten hiffannut tonne, että toi eka mutka sen kun peittää, niin siinä on todella vaikea ulkokautta koittaa ohitte. Niin kuin nähtiin, Peltosella oli taas ihan senttien päässä se, että ei olisi rengas tipahtanut tonne hiekalle ja peli ollut pelattu sitten. Tossa vielä todella lyhyt matka kaiteisiin, joten siinä noissa vauhdissa, jos rengas tonne hiekalle tippuu, niin se on hyvin nopeasti sitten autoseinässäkin saman tien. Näinhän se on. Ja siellä 3 pitkän ajan, nyt Veijo Lahtinen on nyt tämän pienen accidentin jälkeen pudonnut siellä 6, ja Härin tuskin pystyy pidättelemään Elias Varista takanaan, eli näin se kilpailu muuttuu. Härö ajosiin sitten vikamutka taas pitkäksi, mutta pystyy kuitenkin pitämään Peltosen takana. Lahtinen tekee virheen viimeisessä mutkassa, Varis lähtee sisälinjalta ohitse rinnalle, ja luultavasti lähtee hakemaan, ja Veijohan on varovainen näissä tilanteissa, eli luultavasti Varis vaan syöksyy ohi. Katsotaan, näinhän se tekee, mutta pysyykö linja? Pysyy nätisti ja Lahtinen tippuu jälleen yhden sijaan siinä sitten. Hänenkin hyvin sujunut kisa päättyi taas. Ja paitsi että Varis piirsi todella pitkää mustaa viivaa sinne rataan, mutta ei spinnannut. Näytti jo melkein siltä, että siitä ei voi enää korjata sitä, mutta Varis ammattimiehenä sen pystyi vielä koppaamaan. Niin tosiaan Lahtisella tuolla Laguna Sekassakin oli muutama kisa sitten
hyvä kisa menossa, joka sitten saatiin vielä pilattua siinä ihan loppuvaiheilla. Kalle Peltonenkin on sitten näköjään tehnyt jonkun virheen, kun on häröön matkaa jo yli sekunti taas. Ja tiukkaa taistelua on nähty Hakkaraisen ja Ylimäisen välillä koko kilpailun. Nyt Hakkarainen lähtee hakemaan jälleen ohitusta pääsuoralle, mutta en tiedä riittääkö. Tämä ratkaisee, kumpi vaihtaa ennemmin vitosvaihteelle. Samaan aikaan vaihtavat, mutta ei taida, ei lähde Hakkarainen ohittamaan. Nämä kaverit ovat... sieltä Ylimäinen lähtee... Ylimäinen, oi. Pitkää viirtää. Lähtee, peräirti lähtee uudestaan. Katsotaan nyt, Hakkarainen ihan siinä perässä, mutta tässä ei pysty yrittää kulkokautta. Sinne lähtee Hakkarainen, mutta ei kuitenkaan ohitus onnistu. Ylimäinen jätti todella myöhäiseksi tuon jarrutuksen tuohon ekaan mukaan. Se meinas kostautuu. Mutta taistelu jatkuu. Ylimäinen on selkeästi nyt ollut tästä kaksikosta hitaampi. Ja Hakkaraisella on vielä 12 kierrosta aikaa yrittää tuota ohitusta. Eli kiire ei ole. Siellä on kyllä kaverit vetänyt varmaan pari 30 kierrosta putkeen tuossa ihan niinku samana letkana. Ja siinä nyt näköjään Eero Forsblomikin näköjään tullut samaan letkaan. Tässä kyllä nähdään kyllä varmaan kiva kisa. Joo, ja tämä letka nyt myös ajaa edessä menevää Jarkko Taskista kiinni. Siellä Peltonen spinnaa sitten ensimmäisessä mutkassa. Nyt Hakkarainen hakee osuu kaiteeseen ensimmäiseen mutkaan. Sai paljon paremman ulostulon tuolta viimeisestä mutkasta. Ja... Mut ei pysty ohitukseen, koittaa ulkokautta siellä. Siellä on kuitenkin Ylimäinen edellä. Jälleen mennään rintarinnan. Nyt Hakkarainen saa paremman ulostulovahdin. Seuraava mutka Hakkaraiselle edullisempia kyllä. Hakkarainen pääsee ohitte, pystyykö pitää linjan, pystyy riittävän hyvin ja Hakkarainen nousee nyt sitten Ylimäisen edelle vihdoinkin. Siinä on Forsblom myös sitten suoraan Ylimäisen perässä, eli katsotaan putoaks Ylimäinen seuraavankin sijaan tähän heti perään. Tullaan tänne. Joo, ja siellä on Kalle Peltoselle tapahtunut jotain, hän on... Just teille. Sanoin, että Peltonen spinnas. Ei huomaamatta tämä sitten. Siellä on muuten Peltonen spinnas, no eikö hättä? Jaa. Saatiinko edes huvipi? Saattaa olla, että saatiin, mutta pitäisikö varikkotoimittaja Eki pyytää vielä kertoa tilanne. Siellä lähtee Ylimäisen sitten perä irti kaiteisiin. Forsblom ohitte. Ylimäinen pyörii radan poikki siellä. Ja katsotaan, mitä käy. Ottaako, näyttää, että keskeyttää. Sammuttaako auton? Kyllä, sammuttaa. Ja se oli Ylimäisen kisa siinä sitten. Ei kantti kestänyt, kun oli siinä makkarana. Sämpylän välissä, niin ei pää kestänyt ja auto lähti lapasesta. Ja Forsblom spinnaa sitten samaan syssyyn siinä, ei pystynyt hänkään Hakkaraista haastamaan ja Forsblom jatkaa kuitenkin kilpailua. Siinä ei muuta kuin Rytkönen vaan pääs ohitti. Joo, ja yllätysmomenttina lisätään tähän sitten vielä se, että Lahtisen vauhti on tällä hetkellä niin hidasta, että hän luultavasti tulee myös jossain vaiheessa jäämään näiden takana tulevan letkan hampaisiin. Tai tulee sitten keräämään sitä letkaa. Eli siellä autostahan puutuu jopa toinen sivuponttoni kokonaan. Eli siellä on Peltonen nyt virheensä jälkeen niin ottamassa Lahtista kiinni. Ja Peltosen perässä sitten taas on Jarkko Taskinen. Taskinen on kuitenkin selkeästi hitaampi kuin Peltonen, mutta taas selkeästi nopeampi kuin Lahtinen, eli tähän nyt on tämmönen kolmen kopla sit taas kokoontumassa. Joo, ja otetaan tähän väliin, jos kerkee, niin toi tuosta Peijon spinnistä ja siitä seuraavasta kolarista vaikkapa sitten uutta kuvaa. Eli onko kuvaaja valmis? Aivan uutta vanhaa kuvaa. Kyllä. Joo, eli Lahtinen ottaa hieman kanttarista tuossa T2:ssa ja Lahtinen tosiaan hieman osuu kanttariin tuossa T2:ssa ja siitä sitten heilahtaa auto sen verran nurmikolle, että spinnaa ja siitä tulee sitten vaan yksinkertaisesti härö sitten päälle. Ja tästä koko hommasta sitten potin korjasi tiekkari. No niin, ollaanko taas live-kuvassa ja nimittäin Peltonen jahtaa nyt jälleen juuri kuvissa Uusinassa esiintynyttä Lahtista. Tullaan tähän ylämäki mutkaan. Peltonen on aivan siinä
perässä kiinni. Härö spinnaa. Härö viimeisessä mutkassa. Härö spinnaa, pystyykö jatkaa? Varis tulee ohitte. Sieltä tulee myös Lahtinen, koska Härö keskeyttää. Katsotaan nyt sitten. Peltonen ei pystynyt sitten ohitusta yrittää. Siinä oli keltaiset liput, joutui vähän nostelemaan. Mutta tässä on vielä kierroksia. 7 kappaletta jäljellä, joten eiköhän se ohitusyritys sieltä vielä tule. Joo, se on toi paha toi toiseksi viimeinen mutka siinä. Jos valuu vähän leveäksi, niin se nurtsilta lähtee ja sitten siellä on se paha pomppu ja sieltä se helposti pomppaa. Ja monta kertaa on ajanut siihen itsekin ja siinä ei sitten kyllä autolle saa enää mitään. Pikkusen vielä Härö korjasi liikaa ja sitten lähti auto piirtää viivaa ja se oli sille selvä. Nyt on taas sitten Peltonen saanut tuon eron kurottua, on ihan siinä Lahtisen peräs kiinni, kun tullaan tästä tänne Ylämäki-mutkaan. Taskinenkin vaikka nyt ajelee tuossa pikkusen nopeammin kuin Lahtinen, niin ei tätä porukkaa vielä ole kiinni saanut. Katsotaan, tullaan jälleen tähän viimeiseen mutkaan. Lahtinen menee aika hyvässä sladissa siellä. Peltonen saa selkeästi paremmin ulostulla, mutta hänelläkin lähtee pikkusen auto siinä lapasesta, joutuu varmaan vähän nostamaan, eikä pääse sitten rinnalle sen takia tuonne pääsuoralle. Ensimmäinen mutka menee kummallakin jälleen nätisti ja näin tämä taistelu jatkuu vielä. Taskinen ajoi äsken itse asiassa parikymppää jopa hitaammin kuin tämä kaksikko, joten hän ei nyt ole Lahtista saavuttamassa, kun kierros 40 on jo menossa. Joo, mutta sen sijaan sitten taas Hakkarainen on saavuttamassa Taskista, että eiköhän tästä taistelupari saada joka taistelua saadaan joka tapauksessa. Ja siellä näkee Jari Ylimäinen spinnasi hetki sitten ensimmäisessä mutkassa ja Jari Wörsblom tuli ja seurasi samoja jalanjälkiä ja meidän menee itsekin leveäksi, että eipä sinne sen kummempia. No Eera kuitenkin. Katsotaan siellä sitten, tullaan taas pääsuoralle. Nyt Peltonen saa paljon paremman ulostulon kuin äsken. Lähtee heti sinne sisälinjalle. Tullaan sitten viivan ylitte. Nyt autottua rinta rinnan. Katsotaan mitä käy jarrutuksessa. Peltonen saa jarrutettua myöhemmin. Linja pysyy, Lahtinen jää taakse. Aivan selkeästi. Joo, tossa on vähän jo luovuttaa tuossa tilanteessa, kun huomasi, että siinä Peltonen siirtyi jo sisälinjalle hyvissä ajoja ja sai paljon paremman vauhdin. Joo, tossa mutkassa ei näköjään tarvitse mitään muuta varoa kuin sitä sisäkanttaria, nimittäin se on tosi korkea ja itsehän siihen vetelin, että kokemus puhuu. Joo, ja sitten siinä uudelleen asfaltoidulla alueella on ihan kiva ajaa myös, siinä tuntuisi olevan paljon parempi pito. Kärjessä näyttäisi tyylisen sunnuntai-ajelun jatkuvan, nimittäin Samu Snap ajaa edelleen kärjessä ja siellä on sitten toisena Joni Ahvenainen muutaman sekunnin päässä ja sitten siellä on Teemu Tihekkari kolmantena ja mitäs pojat vaan huristelee menemään hiljokseen ja nappaa pisteet kotiin. Joo, ja tällä tahdilla tosiaankin niin Ahvenainen varmistaa mestaruuden jo tässä kisassa. Kyllä, nyt kun 41 kiekka on takana, niin Hakkarainen otti äsken 80, Forsblom siis tietenkin Taskista kiinni ja siellä on Lahtinen ajanut todella hitaan kierroksen tuosta ohituksesta johtuen, eli nyt katsotaan vielä, tuleeko tästä muutaman viimeisen kierroksen aikana jotain sählinkiä. Pystyykö Hakkarainen ajamaan Taskisen kiinni ja Taskinen mahdollisesti Lahtisen kiinni? Toivottavasti nämä kaverit järjestäisivät kunnon shown sitten vielä. Sen kyllä tietää, että miten siitä showsta taas sitten seuraa. Nyt Hakkarainen tulee kyllä aika raivolla käyttää jokaisen millin kanttarista hyväksi. Uskalsi mennä viimeisessä mutkassa jopa kanttarilta hakemaan vauhtia. Kyllä, parikymppää ajo kovempaa kuin Taskinen tämän kierroksen. Ero on nyt kellosta katsomalla sekunti. Eli tässä on vajaa 4 kierrosta maaliin, joten aika tiukkaa tulee olemaan, jos ohitusta meinaa vielä yrittää. Sen verran, Hannu, korjaan sun kommenttia, että ei vielä tänään Ahvenainen varmista mestaruutta, nimittäin Samu Snap johtaa ja pisteessä kolmantena 27 pistettä jäljessä Ahvenaista. Eli jos Snap voittaa ja
pokkaa 25 pistettä ja toiseksi tullut Ahvenainen saa 20 pistettä, niin eroaa 22 pistettä viimeiseen kisaan. Ja jos Ahvenainen keskeyttää, niin jos Snap voittaa seuraavan kisan, niin mestaruus menee Snapille. Aivan, aivan. No, pistelasku on helppoa, mutta helkkari vaikeeta. Taas ottaa 30 Ahvenainen kiinni, kun kierros 44 menossa, eli enää 2,5 kiekkaa, kun Peltonen on sitten pihalla. Missä Peltonen? Peltonen on jo täällä näin ensimmäisessä mutkassa spinnannut. Harmittomasti lähti mopo käsistä. Vältyttiin jopa kaide osumilta, kun Hakkarainen sitten ajaa tässä koko ajan taskista kiinni. Mut kierrokset saattaa loppua kyllä kesken, koska juuri muutaman sekunnin päästä alkaa toiseksi viimeinen kierros. Tullaan viimeistä mutkaa. Hakkarainen ottaa todella hyvän linjan siitä, saakohan pikkusen jo imua taskisesta. Nyt se on todella lähellä sitten. Se pystyyks viimeisellä kierroksella koittamaan tota ohitus, nimittäin toiseksi viimeinen kierros alkaa ja ero on vaan noin 0,5 sekuntia. Siinä tekee ehkä pienen virheen, osuu tuohon kanttari Ahvenainen. Nyt kuitenkin Taskinen on ajettu selkeästi kiinni ja nyt ei paljon lähemmäksi enää tästä pääse. Seuraavaksi se, niin sulla tuntuisi menevän jo sekaisin pikkuja. Niin, Hakkarainen on ajanut Taskisen kiinni ja kokeillaan tuossa sitten ohitusta varmaan tuon viimeisen kiekalla, jos pystytään. Siitä tokavika mutka ero on vielä ehkä pikkusen liikaa, että ohitus pystyisi yrittää. Katsotaan viimeinen mutka. Ei pääse tarpeeksi lähelle millään. Hakkarainen, Taskinen pystyy pitämään tuossa tarpeeksi välimatkaa. Tullaan viivan ylitte. Ero on joku tommonen 40. Taas tulee jarrutuksessa todella lähelle, mutta nyt sitten pitää saada viimeiset mutkasta todella hyvä ulostulo, että pystyy sitten kilpailu voittamaan, kun Snab on tullut jo sitten tässä aivan juuri linjan ylitte voittajana. Ahvenainen tulee sieltä kakkosena, kun nyt seurataan tätä Hakkaraisen vääntöä Taskista vastaan. Tullaan tähän ylämäki mutkaan, ero ei ole kuin auton mitta. Hakkarainen ottaa senkin mutkan paremmin, tulla tokavika mutkaan, ero ei ole juuri mitään, nyt Hakkaraisen yritettävä kaikki. Katsotaan, mutka menee nätisti, mutta pikkusen joutuu nostaa, siinä oliks tää nyt ratkaiseva tämän taistelun kannalta. Miten menee viimeinen mutka? Hakkarainen saa paremman ulostulon, katsotaan, mutta ei tuu millään riittää, Hakkarainen jää tohon sijalle 7. Yksi kierros, jos olisi ollut enemmän, niin olisi saattanut onnistua. Kyllä, Hakkarainen ajaa siitä sitten seinään oikein vauhdilla huvikseen, kun ei tätä kisaa pystynyt hoitamaan. Eli Samu Snab voitti tämän kisan, Ahvenainen 2, Tihekkari 3, Paris 4, Lahtinen 5, sitten lopulta Taskinen 6, Hakkarainen 7, Peltonen 8, Rytkönen 9, Forsblom 10 ja Hänninen 11 oli ensimmäinen kierroksella jääneet kuski. Sitten tuolla näitä keskeyttäneitä ja kierroksella jääneitä Ylimäinen, Karvonen, Uppala, Härö, Lappalainen, Viljanen, Hartikainen, Koskela, Uusi, Jaakkola. Se oli semmoinen kisa ja viimeinen kisa sitten seuraavaksi vuorossa. Ja Samu Snab lähtee vielä tosiaan haastajana tuosta mestaruudesta, mutta se vaatisi Ahvenaiselta käytännössä keskeytystä. Joo, tilannehan on tällä hetkellä se, että odotapas laskenpas tuosta pikaseen vielä, että uuden pistetilanteen. Joo, kyllä Ahvenaisen täytyy keskeyttää viimeinen kilpailu ja siis, ja Snapin täytyy sitten voittaa. Että se on ainut mahdollisuus viedä mestaruus Ahvenaiselta. Joo, taas meni kilpailu oikeastaan samoissa merkeissä kuin kaikki edellisetkin, eli aina kun ohitettiin, niin piti jännätä, että osuuko vaiko eikö, ja virheitä tuli paljon, eli
ei ole selkeästikään kuskit vielä tässä sarjan myötä oppineet, että kun ajaa tolleen nätisti, niin silloin korkealla. Sanotaan, että Snabi ja Ahvenainen nyt on ollut tässä kauden myötä oikeastaan ainoat, jotka on pystynyt ajaa virheettömiä kilpailuita. Joo, joo, se vaatii muuta kuin tuota, niin natsityyliin hirveätä treeniä, että sillähän se lähtee puhdas kilpailu liikenteeseen, että se on se kaiken lähtökohta, että pysytään tiellä. Joo, ja pistetilanteesta sen verran, että Ahvenaisella on tämän jälkeen 114 pistettä ja Snabilla on 94, korjaus 92. Eli eroa on sitten tasan 20 pistettä. Eli 5 pistettä riittäisi käytännössä varmistamaan mestaruuden. Ellei sitten Snap tietenkin voita viimeistä kisaa ja silloin tarvii saada 6 pistettä, koska silloin menee voittojen mukaan, kun on tasapisteet. Ja pisteet olisi 114,92. Siinä on Ahvenaisen ja Samu Snabin ero, eli näin nopeasti. Pistettä. Tai 22 korjaa. 22 pistettä, niin kuin Amis-logiikalla mä laskin, että se on kyllä, se vaatii Ahvenaiselta keskeytyksen viimeiseen kilpailuun ja Snabin täytyy siis voittaa, nimittäin toisesta sijasta saa vain 20 pistettä ja voitosta 25. Joo, käytännössä hän siis Ahvenaiselle riittäisi sitten 13 sija varmistamaan mestaruuden. Selvä, kun ilmestyy, niin eiköhän loput keskeytä, että sen verran pisteitä saa. Ja otapas Sami sieltä vaikka Joni Jonkki taksikuski Hakkarainen linjoille. No Jonkki, ootko linjoilla? Joo. Mites nyt ei taaskin se ohitus onnistunut? En mä ois tarvinnut kuin yhden kiekan lisää, niin sit ois onnistunut. No mut eikö se ollut kauan tiedossa, kiekko on 46? Niin, olihan se. Mut meni vähän liian pitkään toi Ylimäisen kanssa tapellessa. No, mutta kuitenkin ihan... Sanotaan nyt, että ei huono. Siinä olisi kuitenkin ollut top 5 vielä ihan hyvät chanssit ja pääsit sentään maaliin asti, niin mitäs mieltä olet kisasta? No siis, ihan jees kisa. Aikaa, jossahan oli aika pirun tiukkaa, niin kuin varmaan huomasitte. Jos olisin ajanut joku 0,5 sekkaa nopeammin, niin olisi päässyt sinne top 3, mutta aina ei voi voittaa. Olin sitten 11. Ekalla kiekalla tein virheen ja jäin koko porukan hännille, että siihen nähden toi 7 tilaan loppujen lopuksi ihan jees. Ylimäisen kanssa sain tapella sydämeni kylläisyydestä. Vittu, en osaa suomea, anteeksi kirosanat, mutta ohitin kuitenkin. Ei mulla varmaan sit muuta. Joo, no mutta siinä sitten. Tiedätkö, missä meillä on viikkakisa? No ei mitään haju. No mutta ei mullakaan, mitäs sä lähet sinne sitten? Joo, Sebring. Joo, Sebring. Miten sä lähdet Sebringiin? Pitää ostaa eka rata ja katsoa, miten siellä jaksaa ajaa. No, se on ihan pyllystä se rata. Että pidä hauskaa. Ko. Ja siellä on sitten Mikko Karvonenkin studiossa ja Hannu Etupaltta ottaa hänet haastatteluun siitä. Näköjään Hannu Etupalta lähti jo kiireen vilkkaa pois kopista. Ja... Elikkä, mitenkäs Mikon kisa meni? No, kuoli meni ihan hanuriin ja sitten oli vika siinä. Ja sitten alkuun oli Uppalan kanssa ihan suht hyvä kisa siinä, mutta sitten
tuli sinne semmoinen pieni kolhupahattelu siitä, että mä pyörähin sitä sitten ja olin vika jonkun aikaa ja sitten ei se nyt hirveämpi, muutama kanssa oli vähän kisaa siinä ja sitten pari tippui siitä, niin olin sitten 13 loppujen lopuksi. Joo, no sehän meni hienosti, tuli hyvin pisteitä ja näkyy olevan pikkusen se hämminkiäkin, kun lyhyt rata ja kierroksilahjoituksia taisi tulla aika reippaasti, niin taisi mennä kaikkihan putkeen sielläkin rintamalla. Joo, ne meni onneksi ihan hyvin, että ainakin mun mielestä en sitten tiedä mitään. Joo, hyvin siellä kyllä tuli tilaa, että mitenkäs sitten Sebringi parin viikon päästä vai milloin sen tonkaan, niin milläs mielin sinne? Joo, no en tiedä, pitää vissiin vähän treenilla, että ei ole aina vika kuolissa. En nyt muista, mikä rata se nyt olikaan, mutta kyllä siellä on ennenkin ajalta. Kyllä nyt ihan hyvillä mieli. Eihän sitä aikajan tuloksilla ajeta. Pitää ajaa maaliin. Ja hienosti hän ajotkin. Niinpä. Ei siinä vapaan sana sellaista. Joo, ei mitään. Kiitokset Stream-tiimille ja onnea voittajalle. Näin, tällä kertaa. Ja onko Samilla vielä jotakin? Ei tässä kai mitään. Sebringissä taas pari viikon päästä varmaan pyörittää. Se on sitten kauden finaali. Ja koittakaa sitten ajaa silleen kiltisti ja taas lähdetään siitä, että tämän kaiken meille mahdollisti Aleksi Uusiakkola ja sitten me lähes saaren tasoiset selostajat eli Hannu Etupaltta, Aleksi Limerockin teurasta ja Uusiakkola ja minä Sami Silventoinen. Hyvää illan jatkoa ja sitten pitäkää hauskaa. Pistetään tästä nyt vielä vähän krediittejä tänne Elomaankin suuntaan, eli kiitoksia hienosta ohjauksesta ja jatketaan teurastusta Sebringissä.